Morjesta päivä. Tulin tänne ulos tekemään videota, kun tuo aurinko niin komisti paisteli. Heti meni pilveen, kun pääsin tänne pihalle, mutta kyllä sieltä varmaan vielä tullepi takaisin. Nämä markisit kyllä ollut hyvä ostos. Ne on ollut tuossa kesät talavet, en ole niitä purkanut pois. Räystää alla kuitenkin, niin siellä ne on suojassa. Niin tästä kun iltapäivällä illalla lämmittää aurinko isosta ikkunoista, niin nuo kun laskee, niin pysyy liika lämpö. No ei nyt kaikki pysy kyllä ulkopuolella, mutta pahin lämpö pysyy ulkopuolella. Ja sitten voi ilmalämpöpumpulla viilennellä, niin on mukavat olot. Mutta tänään on tärkeä päivä tavallaan. 15. toukokuuta. Tärkeä siksi, että on palkkapäivä mulla. Se on tietysti kaikille kansalle tärkeä tieto, että mulla on palkkapäivä. Se toinen syy on se, että tuossa joku kuukausi sitten, pari-kolme kuukautta sitten, ennen tätä koronahässäkkää, niin lupasin videoilla pariin kolmenkin kertaa, että jos toukokuun puoleen väliin mennessä, 15 päivään mennessä, mun kanavalla on 2000 tilaajaa, niin mä paljastan kaikki mun sijoitukset ihan eurolleen, kaikki rahamäärät tarkalleen. No silloin, kun mä tällä lupailin, niin tuli vähän enemmän tilaajia ehkä siinä vaiheessa. Sitten se on tasaantunut, muutenkin vähän tasaantunut tilaajien lisääntyminen. Ja kun en ole tässä sitten sen jälkeen niin mainostellut mitenkään erityisesti, että voisin paljastaa sitten. Niin ei päästy 2000 oikeastaan läheskään, nyt on 1700 ja 1750 jotakin sitä luokkaa. Ei päästy 2000. Mutta lupaushan täytyy pitää, eli kun lupasin, että jos päästään 2000, niin paljastan, mutta kun ei päästy, en paljasta. Mutta lupasin mä silloin, että voin mä semmoisen tilannekatsauksen tehdä siitä huolimatta. No, silloin ennen tätä koronaa, niin esimerkiksi Seeliksonissa, missä mulla on eniten sijoituksia, niin taisi olla 30% voiton puolella, plussan puolella, tosi hyvin. Mulla on useammassa rahastossa siellä, osa oli vähän vähemmän voitolla, osa vähän enemmän. Keskimäärin taisi olla 30, oliko vähän ylikin 30. Elikkä siis aivan todella hyvin. Sitten tuli tää koronahässäkkä, niin sehän putosi. Muistelin, että olisiko ihan romahtanut, kuulkaa, niin kuin miinuksen puolelle. Ja kaikki se voitto, tuotto, mikä oli tullut, niin hävisi aika salaman nopeasti. Mutta minä en siitä hätääntynyt. Sinne menee edelleen. On mennyt joka kuukausi rahaa tässäkin koko ajan. Ja se on taas lähtenyt nousuun. Nyt se on reilussa 10%. Ja tietysti, no nyt ihan pari viimeistä viikkoa se on pikkasen ollut laskussa, mutta se on kuitenkin tällä hetkellä reilussa 10%. Ja varmaan se vähän nihkeetä voi olla tässä tämä vuosi ehkä. Saa nähdä, miten tuo talous elpyy. Jopa ehkä seuraavanakin vuonna voi olla nihkeetä, mutta sitten kun se lähtee elpymään, niin kyllä ne sieltä taas nousee reippaasti. Jos vain mahdollista, niin mä pidän siellä niitä aika pitkään. Mutta semmoista se on vaihtelua sijoitusmarkkinoilla. Mutta ei niistä sen enempää. Nyt sitten katsotaan sitten myöhemmin. Jos tilaajia tulee lisää, niin sitten vaan kertoo oikeasti ne tarkat summat, mitä sieltä löytyy kaikista mun sijoituksista. Tilasin tuossa yhdestä verkkokaupasta tommosia letkun kiristimiä. Elikkä siis laitetaan vaikka joku puutarhan letkunen kiinni, semmoisella klemmariksikin ihan niitä sanotaan, niin kiristetään. Pari kappaletta ja 5 euroa, taisi olla hinta suurin piirtein, vähän yli 5 euroa. Sieltä tuli tällainen. Narukerä. No, kai tälläkin jotenkin ehkä voisi letkut kiristää. 125 metriä 6 millin naru. Täytyy ehkä täskään tuo palauttaa.
Joo. Salille päin tässä. Ajattelin illan päälle mennä. Nyt aurinko taas sieltä paistelee komisesti. Pilven raosta. Ihan paljastaavassa. Pilven raosta paistelee komisesti. Salille päin tässä ajattelin mennä. Käväs tässä salilla. Salilla mutkan tässä illan päälle vielä. Viikonloppu tulossa. Täytyy levähtää taas kunnolla. Pari rankkaa. Lähiopetuspäivään takana. Niin salille sitten tässä suuntaan. Sitten voisin mainita yhden jutun. Törmäsin tuossa jokin aika sitten erässä keskustelussa bändiin, joka oli mulle täysin tuntematon suuruus. Suomalainen bändi. Battle Beast. Battle Beast. Olen kuunnellut niiden biisejä ja joku siinä vaan viehättää, varsinkin yhdessä. Touch of the Night. Oliko se Touch of the Night, se biisin nimi. Laitan linkin tuohon videon alle kuitenkin, voitte. Oliko se Touch in the Night? Touch of the Night. No aivan sama. Laitan linkin tuohon videon alle. Voitte käydä kuuntelemassa sen. Se on semmoinen vähän 80-luvun hengessä tehty biisi. Kyllä tykkään. Erittäin paljon. On varma, että läheskään kaikki ei sitä tykkää. Ihan pommin varma. Ja saa sanoakin, jos ei tykkää, mikä siinä. Jokaisella omat mieltymyksensä, mutta minä tykkäsin tuosta. En ole tosiaan tuosta bändistä, niin en ole kyllä ollut tietoinen ihan rehellisesti. Niin en oikein tiedä, kuinka tunnettu tässä suuri bändi se on, mutta itse en ole ollut tietoinen. Käykääpä kuuntelemassa tuo kyseinen kappale ja muitakin, mutta tuo on semmoinen vähän erikoinen. No ne muutkin on vähän samaa tyyliä toki, mutta tuo on oikein sellainen. 80-luvun hengessä vähän Nightwishia siellä seassa ehkä ja Reckless-laavia vähän seassa. Se on semmoinen mahtava sekasotku. Käykää kuuntelemaan. Mä lähden salille. Palataan, moro.